Katsotaanko tätä töissä vai? Tuolla varaston puolella. Onks kaikki koodattu paita vai? Jaha. Muse. Ai että, olen taas voimissani. Tollaset mukana. Type Fritteri. Jees. Noin. Seivattu. Vittu tää tallentaa nopeasti. Mä laukaan. Aa, niin toi vaatii sydänavaimen. Muistakaa hype, subscribe ja katsojen rahat. Thank God. The key card. Mut siis oliks toi nyt sinne parkkiksella vai? Katsotaas kohta. Onneksi Nice. No noihin ei pääse kiipeillä tässä. Minulla on rahaa, mutta ei riittävästi. Minä haluan lisää rahaa. Ei vittu makke. No, kiitoksia eurosta. Kiitos. Tässä katsojen rahat. No niin. No, siinähän tuota sitten. Siinähän tuota sitten piisaa, joo. Okei, siinä on En ole tuota alerttia kuullut mies muisti. Laitetaanpas nämä tonne. Hetkonen, high grade, whitea. Okei, vittu se konepistoli, se on aika oleellinen tässä kohtaa. Noin paljon panoksiakin siihen. Vittu. Tää peli ahistaa vaan niin vitusti. Anteeks. Hetkona. Alas. Moro Mikael. Oh. Vittu mä säikän. Miksi se mun alertti ei toiminut? Vittu tuusis, kiitoksia Femmasta, kiitos. Äkkiä menee. Likkeri! Run bitch! Ai sä lait kepulle. Voi vitun fäädi. Tämä menee tähän. Yes. Ja
Mitä sieltä löytyy? Tittiliidittilii. Niin tää nyt menee sen tietokoneeseen. Selvä. Noin, nyt toinen pois käytöstä, joten tällä sitten. Okei, mä tarvin tollasen, onks täällä muuta? Onks täällä mitään muuta vörttiä ottaa mukaan? Mikäs tossa? Okei, näitkin rupee taas kertyy jo. Yes, yes, loving it, yes, very nice. Mä olisikaan ihan... Mitä mä näistä nyt heitän vittu? Pitäisikö mun discardaa toi pistooli? Mitä ootte mieltä, koska... Mitä mä sillä näen teen? Siis toi on varmaan... Katotaas. Koska ihan sama, vieks mä sen johonkin vitun stashiin? Tai mikä tahansa muuallekaan, koska... Eihän mä tätä tuu käyttää enää. Tää kuulostaa helvetin tylsältä. Ei kiinnosta vittuakaan. Sä oot pelaaja, me ollaan katsojia. Mä en ymmärrä pointtia. Mut siis se on hyvin, hyvin huomattu. Yes. That's kind of true. Tässä on uusia vihollisia. Onko? Mm-hmm. Aika cool. En olis kyllä osannut päätä, että ootte katsoi. Perkele. Tää on paha, koska vittu ihan sama. Mä dumppaan ton pistoolin. Sitä ei voi. Voi perkelees. Terve. Tulis mä, joo, täältä. Take the ammo. Nice. Otetaan nyt takas tonne alas. Olkaa nyt hiljaa siellä. Lopettakaa örvelty ylös. Niin joo, tässäkin on näin vitun vieressä. Jaa, tänne laitetaan tämä. Muistakaa ihmiset, te ootte niitä katsoja sitten. Älkää ikinä unohtako sitä. What? Mut... Niin joo. Okei. Okay. Se lähtee uudestaan. Mä oon homon vittua ja katana kitupiikki. Kunnon mulkku. Me voidaan heittää itseasiassa toikin tonne. Voidaan toikin heittää tonne. Noin. Sitten taas tähän. Jep, ja enää ei ahista taaskaan. Läheskään niin paljon.
Sitten yläkertaan. Linkki on homo. Makke on pomo. Oh, yeah. Take the shit. Mhm. Mitä tosiaan muistaa? Joo, muistakaa, että olette katsoi. Mutta eikö tän... Ole nyt hiljaa. Jotenkin tosiasvukkeja voisi käydä heittäänsä paneeliinkin, eks vaan? Nythän mulla on puukku, eks oo? Ehe. Noin. Monta tää vielä vaatii? Vaatiks tää yhden vielä? Mä vielä kerran nopeasti haluan tarkistaa, että onks täällä mitään. Jotain mitä olisi jäänyt huomautta, kun tää on just sen näköinen huone, että tää on semmoinen, että muista olla skarppina. Niin on vittu dodo, niin oli joo. Pelottava dodo. Dodo ankke. Et sitä kuultus perseeseen. Ei! Nyt mä muistan mitä justukin mä annan säilyä. Häh? Mä muistinko vielä oikein? Hiljaa! Time to take some healings. Moira! Heippa! Sakkalappu moro! Ei suoka liian usein tällä näy vitun persereikä. No vedä sitä! Oh shit. Jesus, stay back. Joo, just tää vitun Mr. Vitun X. Jos mä menen tänne, niin pääsis seuraaksä mua. Ylöspäin. Satana hölmön aina. Voi pillureikä, se tulee tikkaita pitkin. Tänne.
Putoo vaikka sieltä katolta joo. Ja sit me juostiin. Oliks tää nyt se yläkerta? Waiting room. Mitäs täällä päin oli? Tää oli, okei, mä oon täällä. Mut miten kauan toi niinku toi Mr. X jahtaa mua? Katotaas nyt mitäs kaikkea kivaa mulla on. Mulla on avaimet, josta mä en halua luopua. Mulla on toi herska. Tää on zombi, eiks se? Joo. Herätys! Mun mielestä se jahtaa ihan niin kauan. Sture. Ovita sen ettei paljon haittaa. Mä muistan itekin. Täytyy nyt vaan muistella hirveästi asioita. Hiilinkiä mulla on ihan kivasti. Siellähän se kyrpä kävelee. Mäppi. On toi pimiö. Mä just mietin, että seuraaks niinku käytännössä, tai siis seuraaks niinku kirjaimellisesti joka vitun paikka, että jos mä menen tuonne Stars Officeen huoneeseen, niin voiko se muka tulla sinne? En muista. Tuossa on se yksi kaappi. Clock Toweriin mun pitäis päästä, mut sekin on niinku kolmoskerros. No varmaan kohta pakko lopettaa tämän pelaaminen, mua ahdistaa ihan vitusti liikaa. Mut oliks se siinä alkuperäisessäkin ressassa? Hui vittu! Alkuperäisessä ressassa kanssa, niin tota... DCM. Okei. Mitä on pelon viime aikoina? Mä en pitkään aikaa, mulla on ollut itseasiassa tässä on vähän taukoa striimaamisesta, mutta ei mitään sen ihmeelliseen pää. Tässähän tätä. Siis mua kuumottaa toi ihan vitusti. Hetkona. Jos me juostaan äkkiä tänne ylös. Thank you.
Okei, tuo likkari sinne päin mä. Juokse! Juokse! Ei, nyt mä oon väärässä paikassa. Eiku vitu, eiku hä? Eiku vitu tuolla. Open it. Ai vittu utsi boy. Mitäs täällä? This does not sound like Chris. Se oli säkki. Täällä onko sä vitun gore-anaalit, että huhhuu. Mä pääsen nyt tännekin. Jos sä pelaat sillä NSHC-modilla, niin sitten tarvii. Mutta jos sä pelaat tällä paskahousumeiningillä niin kuin minä, niin sitten näin. Okei, täällä ei muuta. Eikä nyt tämä sitten pitää... Mitä vittua näistä tuli? Mä en edes muista, mitä näistä sai. Mut tota, joo. Okei. Vittu. Vittu. Mä edes vittu muistuttaa järjestystä enää. Ei vittu pysty muista. Tämä, eiku. Tämä. Ei. YKK. Sitten tämä. Ei. Millä vitulla mä nyt... Ei vittu! Niin jo napin sinne asevarastoon, niin olikin jo. Tämä.
Näin. Ei. Joo, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vittu. 1, 2, 3. Ei. 1. Okei, oikee ja sitten toi pyöräytys. Mitäs tää nyt sitten meni? Kumpi nyt on kumpi? Sitten se olisi siinä. Jees, huhhuh. Pippi. Asperki, jees. En asperkus. Ui vittu, terve. Tää on läheskään niin pelottava peli, jos se toi vitun Mr. X pyöristää. Just toi on niinku... Niinku toi Justokki sanoi just samaa niinku, et sekin niinku, et sekään niinku... Et sekään niinku tunnu enää, et se olisi niinku niinkään pelottavaa enää, vaan lähinnä se, et se on vaan niinku vitun turhauttavaa. Ja, no, I get the point. 200 kuttia tollasta. Take out. No, ei mun ois kyllä pitänyt tehdä, mut no, tehdään nyt. On panoksia. Tääkin me voitais torrettaa vaikka. Mitäs tossa nyt on? 1, 2, 10, 20. Ees nähä linkki, 20 kutia granaatin heittimä. Vielä täällä nopeasti tsekattuna nyt sitten. Rekordsruumi. Tarkoittaako tää musta, että mä en oo käynyt siellä vissiin? Ja tosta tonne joo. Basementti nyt on aika done. Tokakerros. Kai on käyty aika hyvin, en oo varma. Mutta joo, kai mäkin voisin lopetella ainakin tähän tältä erää. Katsotaan, jatketaanko sitten vielä myöhemmin. Tässä on vielä hyvin aikaa, joten tota... Semmosta, joo. Oli ihan hauskaa pelata kyllä, ei siinä mitään. Ihan helvetin hauskaa toimiva peli, että... Sen siinä mosta. Mutta ei mitään, metsi kiittää ja kuittaa. Mä kanssa meidän syömään, mutta tänään vielä yhtään mitään. Voimo teki superhyvää ruokaa. Oletettavasti niin jatketaan sitten, mutta mahdollisesti ehkä tänään vielä sitten jatketaan live-striimailua, mutta sen nähdään sitten. Joten heipo day teille kaikille, kiitoksia ihanat.